On. Noin laudat. Joo. On. Onko sitä reunanpana? Ei. Näin se meni, vasemmalle meni. Täytän ja lähden eteenpäin. Täytän ja lähden eteenpäin. Mä lähden etenee. Näen tuolla. Okei, onko sieltä kaikki meiltä pois? Oo. Okei, otetaan taaksepäin. Hyvä. Onko muita? Varmasti. Tuolla on 2, 3, 4, 5. Siellä on 2. Nyt täällä on miten vasen laita siellä lukossa. Joo. En tiedä, onko täällä mitään. Joo, mä koitan pitää ton lipun tuolta.